I appreciate it, and I wish you the best of luck in your pursuit. Yeah. That's for your video. Thank you. Yeah. Kiva tommonen black metal kuulutteja. Matkautaa lupaavasti. Sinne meni toinen bussi. Rataverkossa junassa ongelmia. Joten odotan kolmatta bussia. Ehkä pääsen tästä vielä liikkeelle. Mara mara! Tänään ollaan Helsingissä. Hyvää huomenta vaan. Kello on siinä about 6:30 aamusta. Tänään tarkoituksena on mennä Fume-seminaariin, joka järjestetään tuolla kaapelitehtaalla. En ole siellä aikaisemmin käynyt, mutta siellä on monia hienoja tapahtumia järjestetty. Tämmönen videomarketointiseminaari, niin ajattelin mennä sinne hakemaan vähän inspiraatiota. Mut mennäänpä tsiikailemaan, mitä siellä tapahtuu, ja katsotaan, mitä matkan varrella kameran varteen tarttuu. Ja täällä sitä ollaan. Ja nyt löytyy oikein sisäänkäyntikin. Mennäänpä sisälle. Jodii, sisällä ollaan. Täällä on vielä vähän hiljaista, ovet justiin aukes. Täällä on tosi hienoja puhujia luvassa. We wanted to do our own thing. So a friend of mine, his name is Samuli Torsson, he said that I want to do a Star Trek of my own. Esipuhujan jälkeen ensimmäinen virallinen puhuja täällä oli Timo Vuorensola, tuttu muun muassa Iron Sky ja Star Trek-elokuvista. Ja hän puhuu hyvin paljon tällaisesta yhteisövoimasta, mikä on hyvin pitkälti mahdollistanut hänenkin elokuvansa. Having success in your home market is something that most of those international buyers are looking for. So as mentioned, they want to decrease their risk and they want to have a hit on their own channel. So like if it's worked somewhere else, that makes it an easier sell. Jonathan Tuominen puolestaan kertoi televisioformaateista. Ja täytyy sanoa henkilökohtaisesti, että mua silleen tekijänä itseä vähän harmittaa, kun tuntuu, että televisio välillä on niin dominoitu näiden kaikkien valmiiksi luotujen formaattien puolesta, että siellä ei ole tilaa tällaisille alkuperäisille ideoille, mutta hän toi myös toisaalta sitten hyviä pointteja esille, että kuinka se on periaatteessa halvempaa ostaa jo tämmöinen formaatti, joka on todettu toimivaksi jo muissa maissa. Ja kuinka se on niin paljon riskivapaampaa tehdä valmiiseen muottiin, kuin ottaa se riski ja lähteä luomaan jotain aivan uutta tyhjästä. Mutta tämän balanssin kanssa mä kyllä haluan taistella tulevaisuudessa. This industry we're talking about now, the immersive industry, you need Sisu to be a part of it. Sitten oli toi Neil Mond, puhuu virtuaalirealitystä, eli VR-tekniikasta, ei tosta VR-junasta, jolla mä yritin tulla tänne, ja no selvisin kuitenkin loppupeleissä. It took me, you know, 5 years of chasing something down before I made a video, that iPod video that found an audience. So I think the only way to find your voice is by doing and doing. Sainpa vielä oman fanipoikahetkeni Casey Neistatin kanssa. Ei mennyt ihan niinku Strömsössä. I just wanna thank you, like I watched your video, the Do What You Can't. It was somehow like so simple, but I just didn't get it. But now I'm driving for it. I appreciate it, and I wish you the best of luck in your pursuit. Yeah. I'm trying to be a like upcoming filmmaker. Just keep going. Just keep making stuff. And like watching your stuff, like it's different from a lot of other people because you use those filmmaking elements. So it's thank funny. You for saying that. Thank you, Casey. That's for your video. Thank you. Yeah, nice to meet you. No niin. Enpä taas saanut suustani yhtään mitään järkevää ulos, mutta halusin kuitenkin tuoda esille ton Casein Do What You Can't videon, koska se oli hyvin inspiroiva ja motivoiva, koska se ajatus vaan jotain niinku silleen tajunnut ehkä aikaisemmin, että tee sitä mihin et pysty tai mihin et voi, niin totta kai. Ja varsinkin se, mikä ajatus kiteytyi itsessään tässä Fume Pro-festivaalitapahtumassa, on se, että YouTube varsinkin mahdollistaa sellaisten
erilaisten uniikkien ideoiden tuomisen pinnalle ilman, että siinä on sellaista valtavaa suurta taloudellista riskiä, että pystyy tekemään sitä niin kuin omaa juttua, mihinkään ei niin kuin tavallisesti esimerkiksi televisioformaatissa kukaan välttämättä pystykään. Tai se, että se olisi liian suuri taloudellinen riski. YouTube mahdollistaa tämän kaiken, että voi luoda omaa uniikkia sisältöä. Ja sitä mäkin yritän kehittää, viedä, luoda sitä omaa juttua, etsiä vielä sitä omaa tietä, mistä Keisikin tuossa keskustelussaan, paneelissaan puhui. Tämä oli oikein mukava tapahtuma ja toivottavasti ensi vuonna tulee jatkoa. Mutta tällaista tänään. Päätetään näihin komeisiin, ei niin komeisiin maisemiin. Mä lähden potentiaalista hadetta pakoon ja eikä tässä, kattellaan syssymällä.